Hyvät ystävät, hyvät katselijat ja kuulijat. Taas eräs niksi autoilijoille ja ehkä muillekin sellaisille, joilla on ongelmana päästä liikkeelle liukkaalta jäältä. Eli jos on huonot nastat tai kesärenkaat ja auto ei lähde liikkeelle. Tämä on hyvin yksinkertainen keino, joka saattaa tepsiä. Se on nimittäin tällainen, että pidä mukana takakontissa joku muoviämpäri. Ja sitten joku pieni lapio ja joku pieni puunkalikka. Tämä pitkäinen varsi ehkä. Ja sitten suolaa. Suolapaketti. Ja nytten sekoitat lunta ja suolaa sekaisin. Ja kokeile sitä ensin koton jossain, mikä on sopiva seossuhde. Että se, nytten se tapahtuu, siis kemiallinen reaktio. Eli sen pitäisi jäätyä muutamassa minuutissa noin 19-20 asteeseen sen suolan ja jään seoksen näin, kun seos on oikein. Ja ennen kuin se vatkaat siis sekaisin suolaa ja sitä lunta siinä ämpärissä ja odota hetken aikaa, että se alkaa jäätymään tai kylmettymään. Mutta pikaisesti, kun se jäätyy umpijäähän, niin levitä sen auton pyörän alle ja viereen sitä seosta. Ja sinne suuntaan, minne aiot ajaa vähän matkaa. Niin tämä pakkanen tekee kitkan tien pintaan, johon renkas ottaa kiinni. Pakkanen siis on sen hyvä siinä, että renkas pitää aina pakkasella paljon paremmin. Ja jos se renkas jäätyy nyt tiehen kiinni, niin se ei ole mikään ollenkaan ongelma, koska se joustaa se renkas, eli se pääsee siitä irti, vaikka se kiinni jäätyisikin. Niin kokeillapas tätä konstia. Tätä ei moni tiedä. Ja sen tähden mä sen tässä selitänkin koko kansalle. Että keinotekoisen jään, mitä sitä tehdään. Tämän ikivanha juttu ja tätä alun perin tätä jään muodostusta tarvittiin jäätelön valmistuksessa. Muinaiset roomalaiset tunsi tämän kikaan, miten saadaan helteellä tehtyä jäätä, kun he hakivat jostain vuoresta lunta ja sitten sekoittivat suolaa sekaisin, niin saivat aikaan pakkasen tällaisella kemiallisella ilmiöllä. Tässä pieni vinkki, eipä muuta.